Paperri. Pero merece casi Romulio García de Garci. Sí, corri, Paperri. Ja suomenkielinen taantuma, ja mä oon herra Fortuna Edu. Olen Sony, josta lähtee liikaa melu. Ja totta posta pihki hyvänsä osakin. Annan on vokali, myös klierrota vokatkin. Pousta sopatkin. Ja entistä syystä mä en aikoinen loppuun. Mä oon nyt nykyisin pojahuoneelle tykee soittaa rein. Ammusta iltakas aamu, koita näin. Ennen syystä pittu yhtäkin. Älä tuu saamu, siifloi, hyppi mun öökille, äläkä simma mun liiveihin, eri katusosassa. Et kiel yhtään tämmösiä, miten striineihin. Edu menee sekasiin, rumpuliin. Mitä on mitä käänne soijansa? Kari, eikö mun mielestä jälkeen syntyy? Edu menee sekasiin, rumpuliin kanssa ja megasiin. Kari, Paperri. Tää on tässä pelissä. Edu. Sukella syvyksiä, sen voi taata. Dikkaan kaata, enonia toista maata. Sykkin eri uki, muuli ja manageri. Tutu pienessä sen toimen pienessä, eli se sukella syvyksi. Väräillä hyviksi, siihen pyrittiin, kunnes tyrittiin. Tää on loputon savotta. Herbali malta, te naisilta avokas. Elämä on yks pikku thrilleri, pelkää plussa, jos teet siitä killerit. Ja mitä pitikään sanomaan? Savoisen muutoni bongi mä kadotan. Se mitä pointtiin, siksi tässä unikin polttoveka konttia. Ja sit kaasuta kike, tiivisten en olis tässä tike. Ja vetä pitkään illan, harvimillisyyden pitkään sillan. Ja puoleen kuollaan ja eletään, vetetään elämää niin kovin leveä. Sukella syvyksi ja me yhden kerran, laulun spiders kun raivoja lerhaa. Meillä kestää, että mulla päin soi, sukella pitää jökkivä kiitoksia. Edu menee sekasiin, rulla budia karsia legasiin. Kari, Paperri, Edu menee sekasiin, rulla budia karsia legasiin. Kari, Paperri, Suomi 100! Suomi 100! Edu menee sekasiin, no miksi Edu menee sekasiin, no miksi Edu menee sekasiin? Koska sotaveteraanit päätti sen, että pakko pistää hommat ihan vitun härskiten. Eikö tää oo tässä ystävät? Ja kun sotaveteraanit on silleen vittu, tän takia me taisteltiin. Menettiin ryssää turvaa, voidaan vetää spekeä! Hei, olipa uskaa, sä kutsutaan. Ihan sen takia, voidaan vetää spekeä! Kiitos sotaveteraaneille! Sotaveteraanit on silleen. Oikeesti, taistelkaa me tämän maan puolessa, että voidaan sekoilla. Vittu, Suomi vastuus. Siihen on kun meidän maakuntakeihin. Jengi on eturava sillä, näin on. Ja näin myös pysyy. We love you! Näin myös on. Oikeesti, mä tiedän oikeesti, on vitu hankalaa. Suomi on välillä niin tuntuu niin vitu vaikealta. Oikeesti, fakta on se, kun mennään hengellisesti. Vittu oikein sotaveteraanit, vittu ne on gurun jengi. Vittu kyllä jengi on syömässä, kun on jotain lientä vittu oikeesti tappanut vittu rypyy. Eipä. Rakennetaan sotaveteraaneille. Ei kyllä nyt rapeta, kun painetaan nyt helvettiin pämppää friendien kanssa. Ai sain tämän mun vittu. Stigi! Okei, Stigi, isämaan puolesta, olis näin soisi. Onks Stigi meistä? Stigi! Olis ollut pitäkö vetää talvella ja kulliin? Stigi! Stigi! Vedetään talvella. Talvella? Vedetään talvella. Olis kaikille muuten ihan ok itsenäispäin fiilis? Stigi ei ole näin paikalla, ei sit vedetä. Kässä sä biisi? Jonesta Stigi! Kaikessa himmeen biisi, Rappi Biis Aaron. Todella aamulla ankea, kankea, ikkunasta ei näy kuin lumi hankea. Talvella palelta on edun neljäsensä sisässä vaatina. Vies kampina, kerran vapina. Missä astia voi viettämissä? Naimassa, Kari vielä juomassa ja ei. Miksi aamussa pakkasel ja pakkasel eli pakkaen? Siis aurinko hännil, pyri hiihtää sinne missä on lämmin kämpin. Kääntänyt voitoks, siis just Orbus, Digi on soitos, koitos. Puolet vuodest, vastusta talvee Suomees. Pois Suomesta talveksi, pois Suomesta talveksi. Davo! Pa!
vaipeli. Se muuten kunnossa täällä. Mä en oo puoli vuotta farotti päällä. Joten pitänee taas vaihtaa. Saitin varat talvirenkat vaan Samsonitein. Ja peivaa koodiin Pinskille. Sano sille, hei vaan mun nopeesti sinne. Mis voi uida meressä. Ja tytöt ei oo mitään daisoja edessä. Drinkit, kadotaan kokoukseen. Jos et sinne pääse tyyli vaikka Rodokseen. Pois Suomesta talveksi. Kansi käydä pulkkaa matka nyt vittu oikeesti. Äkkiä. Pois Suomesta talveksi. Kuulokaa Davon matkapäivän kirjaa. Pois Suomesta talveksi. Dave. Emme ole siis avainlenkeissä. Siis otin rauhas Malta Kreikkaan. Joutun lentoin luokkaa, koska mulla on syntymätön sotilas kokkaan. Rampi kiskaantuu vein pitkiin päiviin, niin ja rampisti niin. Mutta sitten kun me jatkettiin, pistetään sieltä siis rappaa ja me elettiin. Mä hermat ratkee ja pinnat katkee ja tukemat laskee vielä yhdenkin aste. Jos tammi kuen sulle toiminen täyttö, kaksitos vähän elää huumeiden käyttö. Mä en tuu talve tottumaan koskaan on syntynyt sotkemaan loskaan. Joten siinä vaiheessa ohitetaan syksymäs. Vantaalla käyntiin on olemassa yksi. Edu koko ja punavuoren stikini, pehmeet joustavii, niin kuin bikini pehmeet. Muistat varmaan maunin kuivan ja näet friiruja liiveihin muivan. Mut se on normaali, jyllä hormoni. Ja tytöt tulee puski mun korvani. Ne puhuu tuhmia, mä estän uhria. Vaikka haluus enää aikaa tuuria. Ne haluut hinnasta, sovita hinnasta. Täs maailmassa se mikä ilmasta. Mä haluun salkuttaa ja voit painu helvettiin. Suoran lehtoruudun käytössä ala talkuttaa. Mut nyt on juttu se, turhaan käydä hefeille. Siis aivan turha käydään leveille. Mä oon kaikki vittu frendejä, vittu Suomi sata. Haluun kunnolla. Niinku myyntitykki, joka myys vaikka olla muun muassa. Ja Eduard Särmää, straight from the harma. Ja pistä se verään. Nyt on juttu se, turha käydä hefeilee. Siis aivan kurra täynnä kefeilee. Kotonne taas monoa kokoomukselle. Ja sitä ennen, vittu maalaiset. Keskusta, vittu oikeesti, tehdä se vittu peijaiset. Whatever. Virheit on tehty. Esa Lykänen! Kaikille vitu jätkät, päin pitää pidetä hauskaa tuntua. Kaikkaan perheiltaan. Tiedätkö oikeesti, Davon rupes aikanaan roikettaa housu silleen niinku vuonna 91. Nyt se perse, kun se roikettaa housu, se että se on lössähtänyt sen niinku keski-ikäisen miehen hon. Mikä vitu pelissä? Onks tunne ottaa pyllyä? Mikä penis? Minkä tää on? Tuolla on ne suomalaisen meidän perusat. Tässä on avaimet ja jäkiin taskussa. Metsi uusi biisi, matkustelu.